Sitten... 3 mun taas ottaa se. Nimppa, juotko kun neiti? 6 huikka saatana. Ei ole mieltä, kun sä oot juonut kaikki munkin viina. Anna siihen, kaikki muitten. Noin. En saa viikkaa. Orsi. Ja tupakkakortti. No mitäs silleen tänään? Peli loppu, ellei joku käytä loppukortteja. Eli kaikki mitä on käsiydessä peli. Iso. Noniin, se on seuraava. Ei se seuraava. Kiinni. Ei pysyis kiinni. Ota isoin. Otetaanko maisu? Mikä pettymys? Joo! Hei, tuu. Siinä on sytkäri. Mä tuun mukaan. Pysytään tässä eikä lähde yhtään mihinkään. No! Iso pommi, grilli ja kansi päälle, Urpo. Ota mitään. Nyt ei tullut kansi tässä vaiheessa. Mitäs vasta tässä vaiheessa? Kansi. Mitä se nyt kohta? Viimeksi lähti kansi meinaa tossa vaiheessa, kun oli tulta siellä. Jos miehet juoksit tota tahtia, niin se on tapahtuu. Istu noin. Missä kansi on? Noin 5 metriä. Ihan jees! 5 metriä grillissä. No, missä? Missä mun juoma on? Sulla on kanssa kuva nikotiinipuutos jossain. Pois! Näinkin saattaa käydä. Tää uudestaan muuten. Ihan just. Ihan uudestaan, joo. Ei tömähtänytkään, se oli vaan. Miten jäljellä? Se on ikävä. En mulla. Kuka? Hanski? Häh? Tossa pöydällä.